Hyvää huomenta ja tervetuloa ensimmäiseen YouTube-videon pariin. Tosiaan aloitettiin tämmönen pieni konsepti ja kokeillaan tällaistakin kun YouTubettaminen nyt. Ja tosiaan ollaan tässä Kuopiossa tällä hetkellä yöpymässä ja tarkoituksena olisi tänään kokeilla semmoista kuin saliturismi. Ajattelin ottaa teidät tänään mukaan tosiaan tonne salille ja koko loppupäiväksi, niin katsotaan mitä tästä tulee. Ollaan menossa jumpalle. Yeah. Sesam opene. Ja tiedättekö mikä auto pitäisi jokaiselta herrasmieheltä löytyä? Kerro se meille, Nikki. Mercedes. Tässä ostaa toi kertakortti. Mikä vittu se on? Kertamaksu. Tuo on Lahti. Mä laitetaan oikein, että ollaan menossa Kuopioon. Riittääkö kirjaudus sisään? No eipä riitä. Voi Jeesuksen munat. Nyt siellä Kuopiossa, valitse Kuopio. Kuopio. Ja siellä näkyy, kato toi, noilla kato pystyt avaamaan noita ovia. Ulkoviportti ja sisäovi. Niin se portti on se, mitä ainoastaan sun tarvii avata. Okei. Nyt kun mennään vähän niinku sitä aulasta sinne salin puolelle, niin siinä on sellainen portti. Sitten kun painat tosta, niin se aktivoi ja pääset sitä menemään läpi. Joo. Mutta nyt on oikeudet mennä salille. Mutta joo, sitten siihen päivän aiheeseen, niin Nikke, mikä meidän agenda on tänään? Meidän agenda on tänään lähteä reenaamaan vähän jalkoja. Näyttää vähän Joonalle, että miten mukavaa se jalkojen reenaaminen oikein voi ollakaan. Saadaan tänään vähän ehkä enemmän semmoista ammattimaisempaa näkökulmaa tuohon treenaamiseen taas. Ammattimaisuus tulee ehkä tuolta valmentajan puolelta, mutta loppujen lopuksi ainut joka sen asian niin panee sitten täytäntöön, niin sä oot itse. Valmentaja vaan neuvoo sun mitä sä teet ja se on kumminkin loppujen lopuksi itse kiinni, että teet se niin kuin se valmentaja sanoo. Niin, ja Nikke sitten kilttinä tyttönä tottelee, että mitä valmentaja sanoo. Totta kai. Seuraava tavoite on päästä itekin sitten tuohon valmennuksen pariin, koska mies sitä oikeasti tarvii. No, nyt aletaan olla sen verran hollella, että uskallaan ehkä paljastakin, että mihin tullaan toteuttamaan tänään saliturismi. Eli tosiaan tänään meidän saliturismiksi valikoituu PTV Kuopio. Ja Nikke tosiaan tänään on mentorina, että mitä tänään tehdään. Ja tässä ihan kaikille hemmetin hyvä ohje, että hankin lihakset, tee Nikke. Yeah, hard body, Carter. Yeah. Let's go. Cash money, young money, motherfuck the other side. They can fuck with us if they won't, I bring them homicide. Word to my mama, I'm gon' continue bombing. Told her getting out the game is like coming out of a coma. I'm trying, but I'm normal when this rap shit get boring. Kyllä voi sanoa, että ei oo kertaakaan kyllä ärsyttänyt tulla tänne reenaamaan. No ei varmasti. Ulkonäön perusteella valitsisin kyllä suoraan tää sali. Visuaalisesti hieno. Visuaalisesti hieno. That you pray for me, please. And the beat keep crying, and I'ma keep beating her. I'm fucking her, I'm deep in her, sleeping her. And what happens when the reaper comes? I'm just hoping that he sends that elevator up. I made enough, I ain't make shit. So while I'm here, I'ma take that and take this. Breakfast, yes. Let's eat, wipe your mouth when you finish. Then hunt for the lunch and dinner. Gotta flex a lot. I was broke as hell, walking around past the CDs in the parking lot. Now my little bitch want 5 racks for a new bag. Is you rich or not? Pussy good, had to pay for it. Let me knock it out like the juggernaut. Let me stop. Flex. Wake up and brush my teeth. Got on a flood and Cuban necklace. I was broke, couldn't buy no Waffle House. My pockets pregnant. Se jäi pohjaan. Se on reeni tehty. Pitikö valita ne portaat, Nikke? Kyllä palveli hyvin. Hyvin palveli. Ulkonakin aika mahtava sää vielä. Keli on kuin morsi. No nyt on käyty kokeilemassa salia. Ja vittu, että väsyttää. Väsyttää, mutta
kaiken kaikkiaan kyllä oikeasti aika hyvä kokemus oli niinku tuo Kuopion PTV-kymi. Tosi siisti niinku tilaa kokonaan ja sitten kun ne laitteet on silleen limittäin tai vierekkäin silleen järkevästi, että ei tarvii niinku toisen kanssa kylkikyljessä niinku reenata, jos käyt yksinkin reenaamassa sillä tai vaikka jollain pienellä porukalla, niin siinä mahtuu olemaan ja ne on oikeasti järkevästi sijoiteltu sinne niinku kaikki laitteet. Siellä on paljon niinku uusia hyviä laitteita, semmoset niinku ergonomiset kokonaisuudessaan. On panostettu myös sitten siihen niinku ylipäätään siihen niinku ulkonäköön kaiken kaikkiaan. Siellä on graffiteja seinillä, jotka tuo sitten semmoista kivaa tunnelmaa siihen ja sanotaan, että se ei ole semmonen niinku mörön perssi. Ihan antaisin niinku täysin arvosanaksi, niin antaisin niinku 5/5. Et on kyllä panostettu oikeasti kovasti tuohon koko hommaan ja siellä on niinku ihmisen hyvä oikeasti treenata. Tultiin käymään vielä kaupassa ostamassa vähän äpeettä. Tortilloita meinattiin tehdä tuossa. Nää pilkon siis porkkanoita. Elikkä noita tomaatteja, sitten tullaan paprikkaa, kurkkua. Ja sitten meillä on semmonen dipindeerus täällä, eli kermaviilidippiä. Kokkailuhan ei oo mikään meikän bravuuri juttu, mutta kyllä nyt aina niinku tämmönen tortillan pystyy. Ja onhan ne lattialla siellä. No niin, ja vieraileva tähti hoitaa taas keitä. Ehkä me pysyn täällä tämän veitsen ja näiden muiden kanssa niin täällä ihan nätisti täällä keittiön puolella, niin palataan sitten kun meillä on nuo ruuat tehtynä vai mitä Nikke? Tämmöset äppeet tänään. Tuossa vielä pari lettua syömättä. En oo edes aloittaa koko hommaa, mutta Nikke paistoi kanat ja mietin nuo vihannekset tossa. Ja tämä video alkaa pikkuhiljaa tulemaan lopuille. Kiitos, että olitte matkassa mukana ja kiitos myös Nikelle tästä mahtavasta kokemuksesta. Tässä Joonakaan vielä vähän pelaillaan ja kohta pitää lähteä sitten seuraaviin koitoksiin. Ehkä tästä lähtee tää meidän videoura saaga, niin kommentoi tuohon alas, että mitä mieltä olitte videosta ja tosiaan niin me nähdään sitten varmaan ensi videossa. Moro!